Hyvät ihmiset, kansalaiset täällä tuulen armoilla. Yritän pysyä tässä tekstissä tiiviisti kiinni. Ryhmäkokojen kasvattaminen on varmasti meille kaikille on selvää, että se on vain yksi sarjassa heikennyksiä, joita tässä on hallitusohjelmassa on esitetty. Se on saanut eniten julkisuutta ja se on saanut meidät kaikki tänne liikkeelle eri puolilla Suomea ja varsinkin tänne Helsinkiin nyt. Tällä hetkellä näen, että kaikkein suurin vaara piilee siinä, että tämän hallituskauden aikana ehditään tehdä niin monta aluksi viattomalta näyttävää yksittäistä heikennystä, että lopulta koko järjestelmä sortuu. Kasvattaminen, subjektiivisen oikeuden rajaaminen ja samanmyhkäiset puheet normien väljentämisestä ovat tuhoisa yhdistelmä. Ennen kaikkea on vaarana, että näillä säästötoimilla kunnalliset päiväkodit ajetaan niin huonoon kuntoon, että hyvätuloiset perheet pakenevat yksityisiin pedagogisiin lastentarhoihin. Pahimman skenaarion toteutuessa kunnallisista päiväkodista tulee huono-osaisimpien perheiden lasten säilytyspaikkoja, joihin ei lopulta saada edes pätevää henkilökuntaa. Meidän täytyy kynsin hampain pitää kiinni yhteisestä varhaiskasvatuksesta, jossa kaikenlaisten perheiden lapset oppivat toimimaan yhdessä ja olemaan ystäviä. Muualla maailmassa tilanne on jo se, että varhaiskasvatukseen osallistuu eniten hyvin koulutettuja ja hyvätuloisten perheiden lapsia. Ja tämä suomalainen demokraattinen yhteinen varhaiskasvatus on maailman mitassa melko harvinainen, tai se on hyvin harvinainen. Et meillä kaikenlaisten äitien ja isien lapset askartelevat vielä toistaiseksi saman pöydän ääressä ja oppivat samat laulut ja leikit. Mutta merkkejä tämän idyllin särkymisestä on ollut jo jonkin aikaa ja nyt ne merkit ovat varsin vahvat. Muualla maailmassa vanhempaa, joka ei vie lastaan, ilmoita lastaan lastentarhaan, vaikka perheellä olisi tähän varaa, niin perhettä pidetään outona ja välinpitämättömänä. Meillä viesti perheille on, että mitä vähemmän tuotte sitä lastanne päiväkotiin, niin sen parempi. Ja tässä meillä on matkaa EU:n asettamaan tavoitteeseen, että vuonna 2020 95% yli 4-vuotiaista tulisi olla pedagogisen varhaiskasvatuksen piirissä. Varhaiskasvatuslaki painottaa lapsen oikeutta ja pedagogiikkaa, mutta onhan meille kaikille nyt valjennut jo se, että lain perusteluosassa tämä kumotaan sanomalla, että perheellä ei ole oikeutta tietyn tasoiseen varhaiskasvatukseen. Kunta voi niin halutessaan nimittää mitä tahansa toimintaa varhaiskasvatukseksi ja silti ollaan vielä lain rajoissa. Ja tämä on vaarallista, lukekaa se perusteluosa tarkoin. Totta, että suomalaisissa päiväkodeissa on aika pienet lapsiryhmät kansainvälisesti vertailtuna ja paljon aikuisia. Mutta ja tämä 3 lapsen lisäys se on pieni juttu, että eiköhän sillä nyt vielä pärjätä. Mutta kun sehän ei kerro koko totuutta. Päiväkotiryhmät ovat monissa kunnissa, Helsinki yhtenä esimerkkinä, viritetty äärimmilleen ja sijoittamalla niihin näitä paljon puhuttuja lisälapsia osa päivä, osa viikkopaikoille. Ja sitten kun tätä käyttöastetta kiristetään, niin esimerkiksi jos lapsia on paljon poissa vaikka tautiepidemian takia, niin henkilökunta hyppää sitten jonnekin toiseen taloon sijaistamaan. Tilamitoituksia on kiristetty. Nyt jo on niin, että osa lapsista täytyy ulkoilla, että toiset mahtuvat toimimaan sisällä. Tässä on niin paljon sellaista tiukkuutta, että löysät on otettu jo pois, että sieltä ei miljardeja enää millään löydetä. No, subjektiivisen oikeuden rajoittaminen nimenomaan kaikkein heikommassa asemassa olevien perheiden lapsilta. Ja niin siinä on yksi iso vaara, niin kuin tässä on jo vähän todettukin. Ja jos näille lapsille tarjotaan, että ne saa ne säädetyt viikkotunnit jonkun kokopäiväryhmän ylimääräisinä lapsina, niin pahimmassa tapauksessa nämä lapset päätyvät urakoimaan ne säädetyt viikkotuntinsa parina pitkänä päivänä ja ovat sitten lopun viikkoa jossakin, missä ovatkaan. Ja sitten toinen vaihtoehto on, että näille lapsille tarjotaan erilaisia kaikenkirjavia sääntelemättömiä kerhoja, niin kuin nyt eskareille on jo ollaan tarjottu, jolloin nämä lapset syrjäytetään koulutuksesta jo hyvin varhaisessa vaiheessa. Ja tässä kun me keskustellaan näistä säästöistä, niin me unohdetaan, että
Nyt on kysymys koulutussäästöistä. Tämä kuuluu koulutussäästöjen ryhmään, tämän opetus- ja kulttuuriministeriön alaista toimintaa. Ja tämä on ihan yhtä kipeää kuin yliopistoilta tai peruskoululta tai ammatillisesta koulutuksesta leikkaaminen. Varhaiskasvatus on koulutuksellisen tasa-arvon kulmakivi, jota nyt ollaan kaikkein heikoimmilta eniten leikkaamassa. Ja tämä nyt sitten tällä ja isommallakin porukalla meidän täytyy estää. Kiitos. Kiitos. Ja